Nyt on ihan pakko istahtaa tämä hetki alas ja kertoa teille, että mä oon viimeisen 2 viikon aikana valehtelematta kiertänyt Suomen niin kuin 3 kertaa ristiin rastiin, koska mä oon etsinyt jokaista osaa erikseen ja mulla on ollut mielessä se, että tohon ruuviahtimeen tarvii saada oman pumpun ja järjestelmän ja sitten se kysynyt ohjeita siihen, että minkälainen järjestelmä se pitää olla ja etsinyt siihen toimivat osat sitten ja ei niitä oikein tunnu löytymään semmosia oikeita, kaiken maailman variaatioita on mietitty tonne ja sitten itse asiassa eilen Jokke istui tossa sillan ja mietti, että miten toi nyt kannattaa oikeasti tehdä. Ja musta tuntuu, että se taisi löytää siihen ihan järkevän ratkaisun. Ja mä olin vähän sitä ideaa vastaan aikaa, että käytetään moottorin vettä, mutta sitten kun mulle se selitettiin rautalangasta niin sanotusti, miten se toimii, niin kyllä se on kokeilemisen arvoinen idea, kun siitä jää sitten niin paljon vaihtoehtoja pois, mitkä voi mennä rikki, niin tää on hyvä vaihtoehto, mitä nyt kokeillaan. Ja kiitoksia Jokelle, että se sen keksi. Siis tää on koneen vedenkiertosysteemi. Missä on? Elikkä tosta menee sisään ja jäähdyttää lohkot ja kannet ja sen jälkeen tulee tuolta. Ja sit me ryöstetään tosta alemmasta. Alemmasta meno ahtimelle ja ahtimelta tulo, tulee tulolinjaa ja menee sinne. Ja nyt me ei tarvita sit erikseen mitään pumppuja eikä mitään muutakaan säätöjä sinne. Mitä mä nyt oon miettinyt tossa viimeisen 2 viikkoa? Ihan turhaa. Hyvin mahtuu. Eli tonne porattiin lisäreijä tuonne ja käytettiin tää vanha kotelo, missä ei ollut tässä näitä reikiä tässä edessä ja nyt ne reijät on tuolla sivussa. Uudessa ahtimen kotelossa oli tässä reijät ja tämähän ei sopinut, koska meillä on toi kiristinrulla tuossa edessä. Sitten tutkittiin, että minne nämä reijät menee ja katsottiin, että menee tolleen. Että siinä voi kyljestäkin tehdä reijät. Ja nyt tuossa on vastaavanlainen kansi. Ja tästä kyljestä on tehty reijät. Osuu tähän meidän setupiin paremmin. Vai mitä Matti? Häh? Häh? Tässä on vanha ahdin. Tää on 2,8-litrainen. Tässä on uusi ahdin ja se on 3-litrainen ja myös hihnapyörä on pikkasen pienempi. Tää on nyt 80-millinen ja meillä oli tossa oli vaki oli 100-millinen, eli nyt se tulee sitä kautta myös lisää ahtoa. Voi olla, että toi tulee joku 1,2 kiloa ahtoa. En usko. 09. No sit se nähdään. Varistaa tää letkuvuoro. Tää on siellä ihan pakosarjan alla. Joo, mä otan tunkin. Mä korjaillaan. Käyntiin. Markus, tää alkoi väsyttää se ahteri, jos se menee ottaa pienet kuusit. Otti ei oikein sinne kaveriksi. Kampuraanturi. Tää on paljon mukavampi jätkät ruuvata tässä näin pari päivää ennen kisaa. Mihin se jätkät on menossa? Radalle. Mä tää himo. Okei, okay, heippa.
Kaljalle. Tää mökille. Kauppamme. Lauantain on sit kiinni. Laitetaan Markuksen kanssa Viroon, pitää mennä äkkiä laivalehteen. Kattokaa muuten tulee ensi talvella sellainen video, tai siis leffa, kun Macke goes full boost, vol 1. Vol 2, ei tainnut sit tulla. Keta vein Mustamäki. Full boostin Tallinnassa. Tallinnassa full boosti. Takavanne, kun se on just se kierovanne. Mitäskö... Ei se tärää paljon, mutta se huomaa välillä. Kuka ajaa? En tiedä. No, minkälainen se oli? Aika hyvä! Kuulosti tällä ulospäin aika hyvältä. Aika hyvin menee kyllä jo. Verrattuna viimeiseen jo ero kuvejapäin. Ei varmaan jäi jalkoihin kyllä. Kyllä se alkaa sotiikin nyt kolmosen jo. Joo, ei tarvii polikasta kytkintä. Ei varmaan tarvitse. Ihan ok. Vittu kävele tuo. Vaatii vielä. Vielä on lämmin. Mitä aika paljon. Sä et sit oo olet. Lisää tehoa. Melkein jo. Millä vaihteessa on? Kolmosen. Mut pitää ajaa nätisti kolmosen, muuten se vaan sotii tyhjä. Viimeksi ei sutinut kolmosen. Ei niin, vaan kytkintään tänne ei mitään. Niin. Nyt mä voin sanoa, että jos sä meet tosta ja painat heti puoleen, niin se lähtee kyllä sladissa. Niin. Eli nyt se on sellainen kuin pitäisi, kolmonen ja nelonen. Painatpa nyt kolmosen ja vedät kytkimen tohon. Niin samalla lailla kuin silloin. Laita vaimolle viestiä, niin kuin teet sen. Ei mitään, tankataan ja lasketaan vähän rengaspaineita. Joo. Poltto aina loppuu kesken. Missäs vaiheessa loppuu sinne kesken? Sinne tarvii jotain paloletkua nyt laittaa. 7,5-800 ehkä. Ainakin sen verran joutuu tuosta kartasta rikastaa tuon lopussa, että kyllä se näyttäisi ihan oikeasti olevan aika tapis. Mä joudun laskemaan kierrosta ja rajoitit niin 6,5 tonne, ehkä 6400kin varmuuden vuoksi. Ottaa niinku ihan saman tieteen. Ei oo ollut ikinä tollanen. Mun mielestä se otti rajoille, mutta tässä näkyy vaan 6 tonnia toi jengaks. Toi kerennyt niinku messii toi vitu paska. Ei varmaan. Sitä paitsi se oli hyppiri, kun me hypättiin. niin joo. Pekka tätä rajoittaa vieläkin alaspäin. Mä tiedän miten runkko tossa tulee ajaa, sit jos tossa on vittu liian vähän. Sehän tossa on tossa lajissa on se, että mitä enemmän se auto kiertää, sitä parempi se opettaa. No niin, mutta... Ei pysty tekemään. Mitä vähemmän sun auto riittää bensa, niin sekin on kiva, kun kone levii siihen puolelle. Tää on vähän kom saa. Okay. Mitkä suuttimet tässä on? Tonniset. Se on ihan rajoilla ne tonniset suuttimet. Kyllä tässä niinku tää bensan paineputoukseen on 3,5 kiloa. Joo. No sit se viittaa, pumppuun. Se on 0,7 baarille 5 tonnia jengaa, niin se on vielä 3,5 baaria. Ja silloin täällä on toi duty sukla 77. Sitten se alkaa tästä mennä alas. 5600, niin se on enää 3,1 baaria. Täällä on 92 duty sykle. Sitten on 6 tonnia jengaa, duty sykle 100 ja toi bensapaino on enää 2,8. Niin kyllä se voisi olla se... En tiedä vittu. Pumppu ehkä. Kato sitten, jos saa sillä, jos saa pumpulla pysyä jossain 3,5 tai 4 baarissa, niin kyllä ne tonnisetkin sit varmaan riittää vielä tonne mahdollisesti. Mutta molemmat on niin, ehkä vähän pieniä. Päivittää kummatkin. Jotkut tonni 700 ja niin. Pari jotain iso pumppua, en osaa kyllä sanoa äkkiseltään mitkä. No toinen tollaan samalla rinnin. Katsomossa on varmaan joku viisaampi, kuka kello varaa ostaa näitä tonnin pumppua. Ite ajaa vaan AliExpressin pumppuun ja maksaa 20 tekee. Miten siinä tuntuu olevan vetoja nyt vai? Kyllä siinä nyt enemmän on. Kuin viimeksi joo. Kun mennään tuohon talliin, laitetaan vaikka se 90 esimerkiksi. Mikä sellainen homma, se hihnapyörä vaihtoo? 5 tuntia. No siis sehän ei ole kuin 4 pulttia tosta eestä. Niin. No, lähetään sinne hallille. Joo, mennäänkö me Mäkkäriin? Miltä se vaikutti? Ihan hyvä vaikuttaa. Hyvystä päätellä ihan jeppis.
Mitäs meillä tapahtui siellä? No niin, nyt joutuu rajoittimella laskemaan niin, että 6300 on maksimi. 6400 periaatteessa. Siellä on 0,69 baaria. Hmm. Injektor duutisykli on 101 ja bensapaine tippuu tosta. Tässä on ihan ok vielä. 5700, kun sit se alkaa laskea pikkuhiljaa alaspäin. Tämä tosta niinku kannattaa ehkä loggaa vähän siinä radalla, kun räpättää pitkään rajariini. Voi vaikka lähettää mullekin sen login, niin mä voin katsoa. Mutta tossa se ainakin toimii ihan täydellisesti nyt täyskaasulla. Hienon näköisesti löypä. Toimii tosi täydellisesti nyt täyskaasulla. Se ei mene laihalle nyt. Joo. Kuulostaa. Missään vaiheessa. Se oikeastaan menee tossa lopussa vähän rikkaalle jopa. Mikä on ihan hyvä. Niin. Joo. Niin ei enää, nyt ei käy sitä, että se yrittää mennä laihalle väkisin. Niin yes. Kyllä tuolla uskallatte vetää. Yes. Mitä sä niinku meinasit vetää, että ihan vaan niinku kysymyksenä? Ei se sulle kuulu. Ei näköjään. No niinku mielenkiinnosta, kun sä oot ottanut ton pois tosta, että tota. Minkä mä oon ottanut pois? Sä oot ottanut sen liinan pois täältä näin, niin mä oon niinku tosta vetänyt sen. Mä laitan sen tosta. Mitä väliä, miten ne on sen? Okei. Okay. No niinku sä laitat veron eteen vai? Ihan sama. Kello on 3. 2:00 alkoi harjoitukset. Jäi taas harjoitukset välistä. Tää vähän harmittaa. Mitä me nyt tehdään? Mikä se kärry piti ajaa? No niin, tää tuli just näin luontavasti. Mä otan hei tän puolen sitten käy. Otatko sen? Okay. Nää peilit on silleen sopivasti tähän silleen tilan tuntua. Voidaan me nukkua saman peitaan? Ei, sepi, me ei voida nukkua siellä peitaan. Tää on sepi jää tohon kuolaamaan. Katso. Siellä on lipoa kieltä. No jahas. Pistetään Tinderille vähän lähempi alue. Kakkosen säteellä niin mulla homma toimii. Joo, no niin, se olisi kisa aamu ja me ollaan hyvin täällä levänneenä ja Tuomppi kävi just paskalla ja päästiin tossa parisängyssä oikein nauttii hienosta tota, sä sait semmosen oikein sviittisängyn sinne niin, ja lähetään nyt tonne kattoo. Me ollaan aamupala syöty ja nyt lähetään kattoo kisapaikalle, mikä on tämän päivän meininki, mutta hyvä meininki, vai mitä? On. Hyvin levätty. Hyvin olevätty. Siinä on nyt moottori, jos lähdetään niinku tekniikasta, niin siellä on moottori Corvette V8, mihin on laittu ruuviahdi ja vähän viritetty. Noin
8500 heppaa, suunnilleen 1000 newtonia. Suunnilleen samanlaisia autoja on niinku 700 ja 800 hepan välillä täällä niinku kilpailijoilta. Että ne riittää. Ne rakennetaan 1000 hepan mukaan, mutta sit se käyttöalue on siellä 800-700 hepassa. Ja elikkä se on rakennettu, moottori täytyy olla luotettava. Ja sit seuraava on se, että se autohan pitää niinku sitten kääntyä. Elikkä kääntyvyyttä noilla on silleen 65-60 astetta, että se tehdään se, minkä takia pitää olla kääntyvyyttä, niin tota auto ei hidasteta jarrulla, vaan kulmalla. Elikkä kaasun pitäisi olla tasasta kaasun käyttöä ja sitten kulmalla niinku säätää se vauhti se ajolinja, mutta se, että kaasu pitäisi olla aika lailla niinku rauhallinen, tasainen ja sillä säädetään niinku silleen, että se on niinku tasainen ja ajolinjalla sit valitaan sitten se, että millä, mitä nopeutta tehdään. Vaihdelaatikko. Siellä käydään nyt laatikkoa läpi. Pitää käydä öljyt lämpimäksi. Siellä on aika raskaat öljyt, niin ne pitää lämmittää jouheeksi. Eli tuolla on NASCARin nelivaihteinen vaihdelaatikko. Meillä on vähän ongelmia ollut sen vaihdelaatikon kanssa, kun siellä on niin kuin 4 vaihetta. Et saisi olla 5 vaihetta, kun kakkonen oli jo lyhyt, kolmonen on vähän liian pitkä. Eli tuossa jos teillä on niin kuin 5 vaihteinen auto, niin tuossa vastaa kolmonen ja vitosta tai automaattikasia. Eli se on suora vaihe. Ja sit nelonen on ylivaihe, eli sillä ajetaan niinku kolmosella ajetaan semmoista 160-170 vinottaa. Eli se pyörä pyörii niinku yli 200 pitkälle sieltä. Tällä radalla mennään jotain. Nyt kun puhutaan vinottaista 30, niin kyllä me on toivonut tätä aika pitkään. Ja jos mietit, vähän niinku salaa, en oo ikin sanonut, että on ehkä sanonut joskus, että vitsi olisi kiva driftata tai olla kyyhisen. Niin. Kyllä ne luki ajatukset. Sitten mennään perään, siellä on tota noin niin vetari. Meillä on perään niin oikeastaan vähän tulakenttä. Ei oo mitään kunnon laitetta vielä. Ei oo mitään. Vielä. Ei oo vielä kunnon laitetta itellä. Onks teillä tota tosta ite autosta? No sen verran turvallisuus, että siellä on niinku ihan kaaret rakennettu silleen, että se on tarkoitettu, että vaikka sä vedät auton katolleen, niin siellä pysyy niinku kyllä koppi sisällä, että siinä on AKK-alainen laji ja siellä on katsastus tehty aamulla, että se on sääntöjen mukainen auto ja turvavarusteet on niinku sen mukaan. 6-vyöt, turvapenkit, turvatankki, bensalinjat on kaikki niinku katsottu silleen, kardaanilenkit, että jos kardaani menee rikki, niin se jää pyöri koteloon ja onks autos mitään? Katsotaan sit kiertää se ympäri, mutta heräskö mitään kysymyksiä vielä autossa? Se on porattu tai huonottu vähän isommaksi nyt toi lohko ja siellä on tako Diamondsin takomännät ja Eagle Waveit ja tota Comcomsin yläkeroosat ja nokka-akseli on vähän jyrkempi ja bensatankki meillä on sitten tuolla tota otetaan se auki niin näytetään mikä ottaa auki. Hyvä välikommentti. Me kun eka kerta olin kattoo driftingiä ja mulla oli vähän ehkä sitä ennen tai yleensäkin ollut tapana olla vähän niinku myöhässä joka paikasta. Kaverin kanssa nyt sä oot oikealla varkalla. Kaverin kanssa lähdettiin tänne Joensuusta ajamaan ja tää oli tyyli ensimmäinen paikka, missä oltiin 1.5 tuntia etuajassa. Oho! Oltiin sieltä, okei, mitä täällä tapahtuu? Kerät? En tiedä. Semmonen niinku ilmeisesti vähän kiinnosti. Mistä päin oot? Nyt tällä hetkellä asutaan Kotkas, mutta periaatteessa vähän niinku Joensuus. Niin, mä oon tuolta Tupuvaarasta kai. Okei. Okay. No niin, sieltä. Huudelta. Tota, ei mitään, elikkä tässä on tota nyt on. Täällä on kaikki rakennettu tonne sisään, elikkä periaatteessa tää autohan loppuu tähän näin. Eli tämähän on käytännössä koriste tämä niin kuin laitto-osia niin sanotusti. No joo, et siellä meidän pitää olla ajovalot, kuitenkin auton pitää olla auton näköinen, niin tota, mut periaatteessa sillä voisi ajaa niin kuin ilman, että nämä on suunniteltu silleen, että nämä ottaa niin kuin iskut vastaan tulee kasaan. Turussahan mä ajoin viime vuonna, niin kuin, no siinä on vähän takavalo vielä, mä ajoin aika viin sinne rengasvalliin silleen sisälle. Niin. Nämä oli kaikki täällä. No. Joo. Tila oli mennä. Joo. Pitäähän sitä olla syöttöä. Joo. Mut toi itse asiassa jäi nyt meillä
pieneksi. Eli ton takia me ollaan rajattu nyt, että niinku tehot. Toi on ainut tällä hetkellä, mikä rajaa meidän tehoa. Okei. Me jouduttiin laskemaan rajoitinta aika rankasti, että toi ei riitä kuin 900 toi heppa, toi, niinku toi pumppu, niin se on niinku nyt meissä rajaa tällä hetkellä. Ei muuta kuin tällä sinne. Enkä tuolla on niinku kohdellaan. Ei tarvitse tosiaan kiinnitellä sinne kiinni. Vähän kopeloima. Istu vaan. Kopelo. Otetaan nää alas kopeloimaan. Sitten kun ajo loppuu, niin tosta kiinni. Juh. Ja nosta, niin nää löystyy. Jos sä haluat löystää. Mm. Ja jos sit kun tuutte pois, sun ei tarvi niitä löystää, vaan käännät suoraan lukon alta. Voin antaa omat kengät. Vaan käännät. Onhan sillä noin kalat. Sitten kun tuutte tähän varikolle. Mä voin antaa kengät jalasta. Vaiheta. Maailman epäilyä. Mut sopii periaatteessa tää voi. Totta, niin sopii. Ehkä se on uusi varikko. Joka jätkälle tällä. Tyyli on vapaa! Kohta sä oot enää juossa, kun sä virkotat. Hyppää teistä pitun kovaa, avari! Tuossa on kovaa. Ei täälläkään. Enkä.
ei ton jälkeen niinku mikään auto oikein tunnu tehokkaan. Ja vielä poikittaa, tietty miten tää nyt lähtee suoralle, jos olisi pitoa. Niin. Huhhuh. Mä katsoin siihen, kun tiukkaa tulee siihen ja alamäkeen, niin huhhuh, miten se taipuu siihen. Joo. Nyt oli vähän liukas vielä, että. Ja tää oli mun eka veto, että niin. Lämmittelyvedo. Ihan hyvä lämmittelyvedo. Ihan ok. Perus kuminkäry. Hyvä. Kyllä niin. Oli niinku nautti koko matkasta, että tota noin niin. Ja pysty niinku, ei ollut silleen, että meni vaan sumus, että pysty niinku, pysty nauttimaan. Toka vedä. Eikä ollut silleen, että taipuuko. Joo. Joo. Ne meni kato kankaille noin renkaat. Niin. Oli vähän liian liukas, se tuntui, että se tippu vaan sinne, että halusi vähän liikaa, tai halusi sinne. Pitoa sinne enemmän sinne taakse. Kyllä siinä lämmin tuli, tuntuu, että viikset valuu. Ne valuu. Se ei oo pelkkä tunne. Saattaa olla jossain tuolla. Tuolla toi torni, mikä tuolla on, niin siellä on rataprofiili merkattu, että siellä on sellaisia keiloja, mihin yritettiin. Ja siinä on puolessa välissä mutkaa on se kaksi keilaa, että siinä pitää päästä niinku keilasta, keilan vierestä sisään siihen alueeseen ja sitten keilan ulkopuolelle, että niinku pois, siinä pitää olla puolet. Pitää kattoa ne vetarit. Kummin. Ei se oo ku vetopari. Monet renkaat menee koko kisat. Pari kalli maksaa. Niin. Kattele tosta. No se, niin miksi? Se on niinku sata se kappale. Se on niinku varmaan kuluttajahinta suunnilleen 100 luokkaa. Me ostetaan noin. Nyt on itse asiassa semmonen tilanne, että kun on tämmönen kyseinen maailmanlaajuinen tilanne tässä menossa ja tietysti siellä on semmonen vihreä kontti kesken sitä vitun väylää, anteeksi, niin
Se tota, meillä on ne siellä kontissa tulossa. Mä joulukuussa tilasin 180 rengasta tällä vuodella. Ja, ne on siellä niinku muutama vaan. Pitää reikettyä. Joutuu kyllä olla tyytyväinen. 80. Mut IMS:stä päätellen niin ei ollut niinku mikään. Joo, ei tullut surupuseroa niin. Et koko rahan edet niin sanottu. Nautittu. Pystyykö suositella muille? Pystyy. Ja pystyy suositella itselleenkin. Se on oikein. Joo, niin. Jo taas puhuttikin, että erolla ei toisiin samanlaisia polttareita. Totta. Joo, se ei ole vaihtoehto. No hyvä. Tää on kokemus. Kiitoksia. Jos ei muuta, niin lähdetään liikkeelle. Ja kiitoksia teille, että valitsitte lajin driftingin tähän touhuun. Että olen iloinen siitä, että saadaan tähän niinku... Jos ette ole käynyt aikaisemmin, niin moni teistä niin näette vähän minkälaista tämä touhu on. Ja niin varmaan jos joku kärpänen sattuu vähän puraseen, että mitä tämä tämmöinen niin kuin touhu ylipäätään tarkoittaa. Ja... Niin. Ei ole purassu ollenkaan. Ei yhtään välittynyt. Polkaset sit jarru. Jos sulla on koko ajan kaasulla veto päällä, niin ei siellä tapahdu mitään tällä. Mä oon se sitoo nätisti sen sinne sisäpuolelle. Se keula pysyy siinä. Niin. Missä sä haluut sen? Se keula sinne. Säädät sillä jarrulla sitä sun keulaa. Niin. Jos sä haluut, että se liukuu liikaa, niin vittu painat vaan enemmän forsaa. Eli nyt tässä otettiin... No sit nyt mä sanoisin väärin. Muuta kuin aina valvoit. Mä sanoin väärin sitten sen. Nyt tää painehomma meni ehkä nyt vähän niinku sitten... No en kokeile sitä. Kokeile sitä. Se nousee tosta. Jos sä ajat yhden vedon, niin sulla on taas siellä 2,5 baaria. No nyt tonne C-ryhmä lopetti vissiin just. Ne tulee tähän. Ne tulee ihan vitun kauheat kyyti. Nyt kun ne tulee tähän, ne on tässä kohdassa, niin ne on ihan näin. Aivan näin. Sitten ne heittää tänne, niin se käy se, että ne on täällä. Okei? Okay? Klippi ei ole nyt niin reunassa. Eli sun ei tarvit tulla ihan poikittain sinne. Nyt jengi tulee, tiedätkö, se penkka pölisee tossa koko ajan. Ja sitten siinä käy se, kun ne tulee liian isossa kulmassa, niin vauhti pysähtyy. Ihan melkein seinä. Ennen kuin lähdetään tänne mäkeen. Nyt tää sun vikaveto. Siinä on yksi kohta käytännössä, missä sä käännät. Niin kuin sä käännät. Ja se meni vittu just, ja sit se meni. Ja se tuntui silleen, niin kuin se tuli just. Joo, no tästä näin. Niin kuin se oli semmonen, niin kuin, että... Nyt kun tulit mäkeen. Oho. Nyt kun tulit mäkeen, nyt oli vauhti. Sulla oli sieltä alusta asti hyvä vauhti. Joo, se ei mennyt leikaten siitä, vaan se meni just siinä reunakin päältä. Sille. Ei leikaten, vaan joo, silleen, niin kuin, että joo, sinne jäi vielä niin kuin snadit varaa. Mut tää on se, nyt kun muistat sen, että miten sä äsken tuli. Pidät sen hyvän tatsan ja ota hillitysti. Koska nyt kun sä ruvet tos leikkiin ja toinen tajuu, että vittu, se menee liikaa, niin se vetää sun kiinni. Nyt sitten tuutte tää loppu ihan vittu, se nyt sä ihmettelet, että mikä meni pieleen, kun toinen hakkaa kylkeen kyljessä. Ja tossa sä voitat oikeesti sen, että sä ajat. Aamun treenit mennyt ihan kivasti, kunnes lämpö yllätti meidät, että pöytälaaksoa vastaan olisi pystynyt ajaa treeniin, mutta kesken vedon niin moottorista vedettiin niin sanottu töpseli irti, että nyt on koneessa liian kuuma, niin käydään vähän luokkaa tietoja, että mitä siellä tapahtuu. Niin lämpöongelmia on nyt, mutta muuten kaikki toimii hyvin ja näillä mennään. Vielä! Ihan ok sitten, kun annetaan jäähtyä, niin kaikki on ok, mutta katsotaan miten kisa. Jotenkin täytyy... Tuo peltisi tosta lämpöä on aivan helvetisti. Sieltä tulee sen lämpi. Joo. Täytyy keksiä siihen joku ratkaisu. Lämpöhän tossa on ollut koko ajan ongelma. Tälleen lämmitetään varikko-olosuhteessa pizza. Jätkäs kyllä lämpöä. Joo. Oletko saanut tällaista lämpöä? Nyt on ruoka tulemassa. Thank you.
Mikäs se on mestari? Lenni. Lenni. Joo. Mikäs nimi on? Sara. Moni ajautuu sellainen, että keula oli täällä sisäkurvin puolella kaitessa. Päästäkää pidemmälle ja puolenvaihdossa tai kolmonen löytyy ihan itsestä. Ne on nyt maalattu kaikki sillä, että ne näkee. Se on 2 metriä irti asfaltin reunasta tämä boksin tämä reuna. Eli se on hyvinkin keskellä. Tosi moni ajautui sinne muovitötsille, mikä on aivan turhaa. Kakkos-kolmos väli on nimenomaan se, minkä mä näen ja mihin keskityn. Silloin, jos se puolenvaihto osuu paikalleen, niin kolmonen löytyy. Ja sitä myöten myös nelosen ajolinja. Nyt sinne piirrettiin ohjaava viiva. Ei ole mikään rikos, jos menee yli tai ali. Mutta sitä kävi muutama pyytämässä, koska tässä puolenvaihdossa on niin paljon ohjelmaa ja kyytiä, että ei kerkeä hahattamaan sitä asfaltireunaa. Nyt sen näkee, sen, missä haetaan, että takapyörä kulkee. Ja silloin se osuu automaattisesti neloselle. Ja jos tämä kaikki kolmoselta alkaen osuu, niin silloin ei ole minkäkään näköistä tarvetta keulan mennä täällä sisälle. Niko Pesonen 68 ensimmäisellä kierroksella, hänelläkin on moottori rakennettu uuden. Vanha moottori rupesi olemaan väsynyt, se rempattiin. Laitettiin vähän isompaa ruumiäänistä. Ja näin mennään. Yes, nyt yes, yes, ehkä yes, vähän niin pisteen. Pisteen vajaa Tolppanesta. Tolppanen sai 7-8. Kohti rata niille. Meni hyvin, meni hyvin. Se oli hyvä tatsi. Joo, mut kyllä se jäi vajaaksi. Mä joudun ajaa ihan sen puolet autoon. Nyt kannattaa katsoa pohjas mitä. Mä joudun ajaa sen kanttari yli puolet autoa siinä kanttari yli. Ei riittänyt vaan vauhti. Mulla oli koko ajan rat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 
Kauden avausassa osakilpailu. 10 sija, 577, numero 28, Niko Pesonen. Pesonen Stålhammar. Pesonen meni edellä ihan hyvin. Stålhammar näytti kyllä menevän ykkös-kakkos klippialueella aika suoraan. No nyt on sitten kulma rajusti. Pesonen meni edellä ihan hyvän näköinen suoritusta. Nelosboksikin löydetään jo mäen päälle hienosti laulattaa.
No niin, ekasta pärist voitto. Autot ei ole kauhean tasaväkisiä, että ei niinku ei oltu autojen kanssa ihan samoissa tota noin niin sfääreissä, mutta päästiin jatkoa tästä top 16 ja Tiino Lehtoa vastaajataan nyt. Hyvällä fiiliksellä. Vähän oli alkukankeutta, mutta tästä mennään eteenpäin. Voi kaiken muuttaa. Pesonen jää niin ikään kauas ensimmäisestä boksista. Toinen boksi löytyy ihan ok. Kolmonen menee vähän vikuroiden. Ehkä vähän kestävälle. Ja sitten nelosboksi. Molemmilta löytyy ihan hyvin. Ei saa kiinni enää, ei sitten millä. Mitäs se perässä tuli? Tuliko se kiinni? Tuli paljon vähän suoristi pari. Hävitti. No, mut. Mä oisin laittanut one more time. No, mut. Head on tight, a no brain in my knee, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out.